Minkälaisena paikkana tämän koette? Uusihan on tuohon viereen jo aloitettu rakentaa. No helppohan tänne ainakin tulla. Me käveltiin keskustasta, että tänne pääsee ihan millä vaan. Että ihan helppoa. Ihan helppoa, ei mitään ongelmaa. Minkälaiset odotukset teillä on uuden valmistuvan terminaalin suhteen? Ei oikeastaan, kun en ole perehtynyt yhtään, minkälaista siitä on tulossa ainakaan vielä, että täytyy katsoa. Länsiterminaalissa nyt me tätä haastattelua tehdään, siihen on uusi Länsiterminaali 2 on valmistumassa tuohon viereen. Mitä mieltä olette näistä matkustajapalveluista, jotka täällä Helsingin Länsisatamassa on tarjolla? No mun mielestä tämä tuntuu vähän kulahtaneelta tämä, eikä täällä ole kovin paljon palveluja. Tämä tuntuu vähän todella vanhanaikaiselta. Eli uusi tulee tarpeeseen. No kyllä, ihan varmasti. So how was the trip? 2 hours Tallinn to Helsinki by vessel. It was great, yeah, like always, smooth and yeah, just calm and quiet, very good. And the next question is about this terminal. The new one is already building next year. Do you think it's going to be a necessary one? I think so, yeah. I mean, this seems already quite, let's say, outdated, and yeah, I can't wait to see the new one. Yeah. So what kind of services you want to have in new terminal? Probably a more variety of restaurants or bars outside and inside of the checking-in area, and probably ample, more bigger hallways and lobbies. Yeah, pretty much something simple, but maybe a little bit more services. Mihin tarpeeseen tuo Länsiterminaalin kakkosvaihe tulee? Tarvitaan ihan ehdottomasti. Kyseessä on se, että nyt kun mä olen käynyt täällä viime aikoina, niin tämä reittihän muuttuu joka kerta. Selkeästi matkustajamäärät on sellaisia, että kapasiteetti ei tällä hetkellä riitä. Tarvitaan. Onko jotain semmoisia palveluita, mitä haluaisit uuteen Länsiterminaaliin tulevan? Ei, mä yleensä menen suoraan autolla laivaan ja jatkan autolla laivasta. Varmaan lomamatkailijoita ilahduttaisi, jos olisi enemmän shoppailumahdollisuuksia ja muuta lounasmahdollisuutta ja tällaista. Tähän automatkailijan reissuhan tulee helpottamaan myös Tallink Megastar, joka tulee helmikuussa tähän reitille. Joko olet tutustunut siitä, että minkälaisesta laivasta on kyse? Olen katsonut piirustukset, jotka olivat netissä saatavilla, ja kyllä se ihan hyvältä vaikuttaa tällä hetkellä.